Tänä iltana tehdään Ylärissaläntilän karhukuningatar hilloa. Tuossa on punnittuna 2 kiloa karhunvadelmia ja 1 rasiallinen mustikoita. Nämä lupsaatetaan kattilaan vähän vettä sekaan ja ruvetaan keittämään. 10 minuutin keittämisen kuluttua hillo alkaa olla valmista, kuoritaan siitä liikavaahto ja purkitetaan kuumana. Tämähän on nopeasti selvitetty. Sitten tässä on vielä toisella kotimaisella kielellä, mutta jätäänpä lausumatta tämä englanninkielisen versio, jota ei ole virallisesti kielenkääntäjä tarkastanut kylläkään. Mustikat rupeaa sulaamaan ja marjat rupeaa lämpiämään, niin nyt koetaan tuo sokeri tänne sekaan. Se on vähän reilumasti niitä marjoja, niin vähän enempi kuin mitä okkiessa, mutta sieltä se rupeaa hyvää tulemaan. Nyt pitää kiirehtiä pesemään purkit, että sitten kun tämä hillo on valmis, niin purkit on pesty ja atamoniveellä huuhottu, niin tämä hillo tulee säilymään pitkään. No niin, hillo on tässä hiljalleen kiehunut ja purkit on pesty. Tässä on niistä vain osa näkyvillä ja tässä on sitten 2 desiä kuumaa vettä ja 2 teelusikallista atamon jauhetta, jolla on tarkoitus nämä hillopurkit huuhella. Tätä ei tarvitse laittaa sekaan tätä atamoa, niin se riittää, että ne on hillopurkit huuhtoo. Toinen vaihtoehto on käyttää ne purkit uunissa, mutta nyt minä en jaksa siihen ruljanssiin ruveta ja tiivisteet on joka tapauksessa atamonilla huuhottava, jos hyvä haluaa. Kohta tämä hillo alkaa olla kiinni. Sitten purkitusvaihe. Tässä ei kannata liikkoa hättäillä, että ei polta näppiä.